Hyvää huomenta takapäivää, kello on 11 ja mä just istuin autoon, mä oon lähdössä Helsinkiin. Tehdään Jarnon kanssa pikku haastattelu ja roadtrippi Helsinkiin. Tosi Jarno on jo siellä Helsingissä. Mä oon täällä Helsingissä valmiiksi ja olin eilen katsoa Knoweria ja Five Corners Quintettia, huimia keikkoja. Ollaan menossa kuvaamaan Savela Eero pätkää tohon. Aina näihin hommiin jotain pikku säätöä liittyy ja mahtuu. Kohta nähdään tuossa Musatalolla. Viedään Lastumäelle yksi vahvistiin ja sitten mennään tapaamaan Eeroa. Katsotaan mitä tulee. Eipä tässä mä haukkaa jotain purtavaa ennen sitä. Sateinen syyspäivä. Ajelen ihan rauhassa Helsinkiin. Katsotaan Helsingin päädyssä. Vastaus Leslien kaiuttimelle, mutta tosin kun Lesliessä pyörii näin päin roottorit, niin täällä on Pyöriikö väärinpäin? Tässä pyörii näin. Kaksi vierekkäin. Tällä? Joo. Mikä vuosi? Aina oppii jotain uutta. No tää on jotain 70-lukua. En mä ihan tarkkaan tiedä. Joo. Alright. Hei! Jarno. Lähteessä. Sidequest taitaa olla siinä. Joo. Lähdetäänkö kahville? Mennään kahville. Oot sä Eero kauan ollut tässä pitänyt työhuonetta? 7 vuotta. Joo. Tää on Rapilahden sairaala, mielisairaala. Jo vuodesta, mitä se on, 1840-luvulta. Joo. Ja nyt täällä tehdään vaan mieletöntä musaa. Mieletöntä musaa, joo. Kyllä, nimenomaan. Onko tää jotenkin ihana olla kulttuurimeininkissä? No, se on vähän ollut aina vähän sen epäselvää, että onko se mikä se meininki on, että on tässä semmonen niinku remontti tulossa, että voi olla, että se muuttuu se sieltä. Ei tiedä, oikein tiedä, mutta ei suoranaisesti, mutta mikä se on? No, jos tulee remontti, niin se tietää vuokran nousua. Sitä on kaupungin. Kaupunki omistaa. Joo. Mennään kahville. Onko hieno ilma?
ajattelin, että jos menisi kiertää sitten ja tulisi täältä kautta niin sisään tuosta puolesta pääsee sitten menee siihen. Me ollaan päässyt istuun tohon ja kuvaa vähän täältä. Yes. Joo. Kiva, kun saatiin järjestyä. Päästiin kahville. No niin, yes. Niin. Sumpit käteen. Sumpit käteen. Haluaisitko kertoa ekaksi vaikka itsestäsi, että kuka olet muusikkona ja ihmisenä? Helppo kysymys alkuun. Niin. No, mä oon niinku Eero Saela, trumpetisti. Mä oon niinku reilu parikymmentä vuotta varmaan ollut muusikkona erilaisissa kuvioissa. Muutin tuolta Pohjois-Pohjanmaalta Yliveskasta tänne Helsinkiin 96. 96? Joo. Ja sitten no, musiikin perässä tietysti. Ja siitähän on jo kohta 30 vuotta. Menikö se kouluun? No, mä menin eka Sivariin ja siitä sitten Popjatsille kouluun ja pari vuotta olin siellä. Joo. Siellä tutustui aika moneen ihmisiin, jota on sitten soittanutkin myöhemmin Ernoa ja muihin. Mutta sitten kun se oli ohi, niin en mä tiennyt, että mitä mä aion tehdä. Että mä menin teatteriin työharjoittelijaksi ja sieltä löytyi sitten jotain kavereita, jotka rupesin tekemään jotain ihan muuta, sirkushommia, valoja ja sitten yhtäkkiä sitten olinkin soittamassa niissä Sirkuksen bändissä. Niin, kyllä. Oliko se niinku teatteria ja sirkusta vai muuta? No se oli siis sen yhden kesäteatterin kautta tuli semmoista sirkusporukkaa, joiden kautta sitten rupesi olemaan niitä sirkusesityksiä. Mutta sitä samaa reittiä sitten löytyi niinkö Soul Captain bändit ja niin Soulista Petrus ja muut. Se on tavallaan semmoinen niinku tahaton jatkuva sillä kuitenkin. Että periaatteessa semmoisesta niinku päätöksestä, että mä teen jotain muuta, niin löytyi sitten kuitenkin se musiikki sitten sieltä. Aivan. Mua kiinnostaa vielä, kun sä oot Yliviehdosta kotoisin. Oliko se silloin jo niinku trumpetti sun soitin, pääasiallinen soitin? Ja mikä siellä niinku, mikä sysäs musiikin pariin? No. Nuoren Eero. No siis kotona isä on kyllä sillain niinkö jo nuorena pistänyt sillain soittamaan. Et kaikki viulusta aloitettu ja Sulla oli viulu aluksi? no siellä oli semmonen, no se oli siis 4-vuotiaana. Ei sitä oikein tullut sillain mitään, että en mä voi sanoa, että musta niinku viulistia oli tulossa. Sillain musiikki niinku tunneilla ja sitten just isällä oli semmonen viuluryhmä. Semmonen kanssa siinä ja sitten aina johonkin uuteen soittimeen sellon kautta sitten trumpettiin ja isän kanssa trumpetisti ja sitten no joka tapauksessa siinä oli kaikki puhalliorkesterit ja jotka oli niinku, missä on ollut mukana käyty matkoilla ja kyllä mä oon sillain. No mutta yläasteelle kun tuli niin kitara otti sillä tavalla, oli bändejä ja muita. Se oli kitaraa ja minkälaista musaa? Meillä oli siinä oma bändi, missä mä lauloin ja soitin kitaraa ja oli tämmöisiä omia biisejä ja sitten oli jotain covereita ja kaikissa kouludiskoissa. Oliko se niinku pop-musaa vai? No se oli samaan aikaan, se oma bändi oli ei ollut heviä, mutta semmoista vähän sekalaista täytyy sanoa. Ehkä monen tyylistä. Me ollaan molemmat Pohjanmaalta ja niin. ainakin silloin aikanaan kun itse Ysärillä nuorena kasvoin, niin heavy oli aika edustettua siellä päin maailmaa. Voin uskoa, että oli myös Ylivieskassa sama tilanne. No, sillä kyllä. Ehkä sellaista punkimpaa ehkä vähän enemmän kuin ihan heviä. Mutta sittenhän me ruvettiin soittaa kyllä sitten musaopistossa niin jatsia ja sillain. Siinä kitaralla soitin niin lukiossakin vielä
niin jats-tunneilla kävin. Okei. Onko se trumpetti? No sitten se tuli takas sitten. Mä niin huomasin, että se trumpetti on kuitenkin semmoinen niin jotenkin tuttu ja pystyi soittamaan sillä semmoisia asioita, mitä kitaralla tuntuu, että ei pysty. Siellä oli ehkä niin paljon kaikkia skaaloja ja muita, että tavallaan se melodisuus tuli sieltä. Iski sillä lailla, että huomasi, että se kuulostaa niin itselle kivalta ja helpolta. Joo. Ja sitten se tuli takaisin. Joo. Hyvä, että tuli. Hyvä, että tuli. Mitä muuta sä touhuat musiikin lisäksi? No siis meillä on mä oon aika paljon tehnyt niin tanssijoiden kanssa niin improvisaatiota. Oliko sun puolison kanssa? Tanssia, joo. Ja mulla on ollut, sitä kautta tutustuin häneen, oli tehnyt ennenkin jo juttuja, tanssibiisejä ja vähän erikoisia kokeellisia juttuja ja semmosia, ja mut aina pistettiin kaikkiin niin lavalle ja sillä niin vähän hassusti tuo toiset osaajat oli. Sitten mä oon niin lavalla niin trumpetin kanssa yleensä. Kuitenkin sillä niin no vähän sekä, että se impro-juttu oli aika vahva koko ajan siellä. Että tavallaan se, että ihan sama juttu musiikissa, että mulla on vaikka mä oon tehnyt monia asioita, niin se improvisointi on aina ollut siellä. Jatketaan vaan. Niin, että se improvisointi on ollut kyllä semmoinen tärkeä linja koko ajan. Että jotenkin mulla se jatsi on sitä vapautta. Sitä voi Aina on joku pieni hätä päällä. Niin, se on varmaan ihan hyvä. Pääsee aloittaa aina alusta. Niin se improvisointi. Niin tavallaan mun mielestä jatsistahan ollaan montaa mieltä, että se on paljon perinteistä ajatusta siitä, että mitä se on. Mulle se on kuitenkin se alkuperäinen ajatus siinä, että jatsissa se oli se vapaa musiikki ja sitten se joku toinen asia oli sitten taas semmoista, missä ei ihan seurataan jotain ohjeita ja nuotteja. Tavallaan se, en mä välttämättä että ei mulle se muuta merkitse oikeastaan jatsi esimerkiksi. Sitä, että se on niin vapaata musiikkia ja tajunnan virtailua. Se on kyllä kiva siinä, että sitä voi, että sen ajattelee silleen, että se on vapaus tehdä juttuja eikä jotenkin, että se on se tyylillä ja jotenkin takapasaan. Niin. Mieluummin niin kuin ajattelee sitä vapautta. Kyllä. Niin ja sitten jos ajattelee sitten taas tämmöistä, että jos joku on sitä mieltä, että se on jotain kulttuuriperinnettä, niin kyllä mä senkin arvostan, että se on aina ensimmäinen asia. Totta kai pitää kunnioittaa kaikkia ja varsinkin sitä, että jos on se tämmönen Kakkua väliin. Onko hyvä kapeli? On hyvä. Joo, oli. Tosiaan niin sitruuna maistuu oikeesti. Kunnon sitruunakuota. Mutta ootko sitten, sanoitko se 20 vuotta tuossa alussa? Vai 25? No varmaan 25 vuotta voisi ajatella, että Mutta onhan se nyt pitempää, jos on. No ehkä tulee 30 vuotta sitten jostain tänne muutosta. Niin. Mutta sitten toisaalta Milloin se niin lähti se? milloin se on se. No mun mielestä se oikeastaan lähti se. Mä ajattelen, että mun ammattiura on lähtenyt siitä, kun oltiin Soul Captain bändi. Oli sellainen Amnesty International, jonka menee kokonaan levy. Joo. Ja sitten me tehtiin tuo Vapauden kaiho Seawood-studiolla. Joo. Ja sitten se studiosessio, sinne oli sovittiin niitä torvia ja sitten soitettiin oikeassa studiossa. Oliko toi jotain 2004-2005 tienoa? Ei, kyllä se on 2000. 2000, se oli vähän aikaisemmin. Joo.
Kyllä. Eikö teille tullut levykin? Se oli 2001 tuli se jokaisen tulta. Joo. Mä muistan, että mä asuin Joensuussa ja sinne. Niin just. Se oli iso juttu silloin. Jotenkin se, että se niin koko Suomessa ja sitten tämmöinen levy. Kyllä. Tai niin kuin kielipiiri. Ei varmaan Niin, jokainen. ihan jokainen. Siinä tuossa just kummassakin niinkö Soul Captain bändissä ja Soul Mr. Ketrossa se soundi, että pystyi soittamaan niin omalla soundilla musiikkia, niin se oli, niin se oli se mahtava juttu. Ja sitten oli vielä yleisöä. Ja, että tavallaan niin saa, tulee niin ulos semmoisesta niin pelon sekaisesta koulumaailmasta. Niin. Sä oot niin periaatteessa aina niin väärässä, kun sä pääset ääneen, niin sä oot aina väärässä. Joo. Sitten kun sä saat soittaa niin sellainen, kuulostaa niin jonkun muunkin mielestä ja itsestäni kuulostaa hyvältä. Hyvä porukka. Kyllä. Keikko. Niin. Eka kun studiosessa. Aina on se koulumaailma ja sitten on oikea maailma. Niin. Kyllä. Mikä se on se lastenbändi? Paukkumais. Niin. Syntyykö se jotenkin sen jälkeen? No se syntyi just sillä lailla, se syntyi sen, niin sen Soul Captain bändin niin jatkeeksi. Joo. Se niin sama porukkaa. Joo. Se, niin kuin, se jatkuu. Se on niin pidempi-ikäinen bändi sillä lailla. Joo. Mä muistan nähdään, olisiko ollut Bigboxista tai jostain. Niin. Oli jotain livetä. Joo. Joskus tässä 15 vuotta. Joo, no semmoinen oli. Se oli hyvä. Kaikenlaista on tullut tehty. Hienoa. Niin, sitten on tietysti Tahmella siksi, missä pääsee. No se on tämmöinen niin nykyaika. Nykyaikaa meidän ollenkin. Kyllä. Tuohon väliin varmaan mahtuu aika moni Niin. projekti. No, kyllä niitä kaikenlaista on. Ja tietysti jatspuolelta niin meillä oli se Peloton yhtye semmoinen. Niin. Se oli semmoinen, niin kuin, millä tehtiin levyjä. Tehtiinkö me, no miten se laskee, niin ainakin 2, 3, 4 levyä. Oliko siinä sitä sirkusloukkua enemmän? No siinä oli semmoista siinä oli semmoista, että me soitettiin nyt sirkusesityksissä ja sitten myös tanssiesityksissä. Joo. Että me oltiin bändinä eri jutuissa. Joo. Ketäs muita siinä on? Luomakunta Venäjä. Semmoinen muistin. Mariksen Tapani ja bassossa sitten Siitosen Tero oli ennen Tapani ja sitten oli Risku Hannu rummussa. Joo. Täällä sitruunakakku maistuu, väki lisääntyy. Kyllä. Siirryttäisikö ulos? Siirrytään vähän Rauhallisempi Joo. ympäristö jättää ihmisille kakkurauhan. joku muukin keksi tulla tänne kun mä.
Kiva kuulla. No tässä on pikkasen mietitty. Pikkasen laitettu näin, mitkä on paksu perä. Tonne laitettu nuo. Että kyllä sitä... Se on kuitenkin sointi. Niin. Haluaisitko sä esitellä pikaisesti työhuoneen? Okei. No täällä on Ja ketä täällä harjoittelee? No me... Forsmanin Affe on niinkö täällä kaikkien rumpuja ja me soitetaan paljon Affen kanssa. Pitkään tehty Affen kanssa niinkö kimpassa duona ja triona ja kvartettina ja Halme Prospektissa ja ties missä. Siinä Pelottomassakin Affe oli niinkö hetken aikaa tuuraajana. Ja sitten täällä on Rauhalan Villellä on basso siellä. Ville on laitettu tuonne nurkkoon. Villelle terveisiä. Ja sitten Adele Sauros on, sillä on sen foni on näköjään tuolla kankaan alla. Joo. Adelellekin terveisiä. Sitten joo. Sitten niin en mä tiedä, täällä on mä oon tehnyt kaikenlaista täällä. Tuo on mun rakentamia soittimia esimerkiksi. Ai joo. Ahaa. Täällä on mun puutorvi. Oho. Onko tää niinku tuohitorven innoittama juttu vai minkälainen homma? No voi se olla semmonen. Tää löytyi tuosta puistosta tänne puu. Näyttää tosi kauniilta, että tässä oli tämmönen suuaukko, niinku tää tämmönen niinku vähän niinku valas. Oliko se ton muotoinen? Se oli tämmönen näin. Joo. Tässä on ihan uskomaton tää muoto. Mut sitten mä coversin tätä, sahasin tää auki. Niinkö. Aivan. Ja sitten coversin sen sisältä taltalla. Ei se ihan rummusta käy, mutta kyllä sitä voisi ottaa. Ja sitten täällä on porattu reikä sinne tänne sisään sitten. Tähän voi laittaa trumpetin suukappaleen. Oletko sä käyttänyt sitä jossain äänissä? No, oon mä käyttänyt. Kaikissa erikoismeiningissä, että jos tarvii Wow. Siellä pystyy ei pysty nappuloita painaa, pitää vaan huulilla tai naamalla muokkaa sitä, että siitä tulee mitä sieltä sattuu tulemaan. Hyvä sanoa. Alright. Saatiin pikku treenikämpän esittely ja Joo. soitin esittely. Sä oot rakennut hienoja soittimia. Sanoiko se, että 7 vuotta oli tää? Vai 6? 7 se varmaan on suurin piirtein. Silloin kun tää tuli tähän käyttöön tää talo, niin siitä lähtien. Joo. Mua kovin kiinnostaa, mitkä on vaikuttanut sun musiikin tekemiseen. Vaikutteista. Niin. Voitaisiin puhua seuraavaksi. Ja siis kyllä mä oon aina etsinyt aina musiikkia. Että se on se mun tapa kuunnella on kuitenkin se, että mä katson meidän kirjastoa ja lainaan kaikki kiinnostavat levyt ja tutkin niitä. Ja tavallaan kyllä mä oon tehnyt sitä aina. Että, ja levykaupoissa tietysti kans, mutta siellä ei saa kaikkea. Ei tietenkään. Kirjastot on hyviä. Onko se lähtenyt jostakin yläasteajoista? Kyllä mä silloin rupesin bluesi heräsi ja sitten aika nopeasti jatsin puolelle ja sitten oli paljon kaikkea mutta kyllä tämmöiset populaarimmatkin oli joku Living Color oli siihen aikaan kova. Niin. Siinähänkin oli siinähän se on ihan jatsi tyyppejä ne kaverit. Mutta sitten aika pian se on mennyt siihen Miles Coltrane. Sitten sitä kautta Don Cherry on mun mielestä se ehkä semmoinen henkinen mitä kaipaa, että
pysty soittamaan sillä lailla niin olla vaan tyyppisesti. Joo. Ja sitten mutta Thomas Stankko on tietysti semmoinen, niin kuin, joka pitkään oli semmoinen tyyppi, jota kuunteli paljon. Tässä on tosi mielenkiintoista, että sanot tuon Stankon ääneen myös, koska kun Way 2-albumia on tuossa Niin. tehty ja esitelty ja keskusteltu erinäisten ihmisten kanssa, niin aika moni on sanonut, että ne kuulee Stankkoa siinä sun levyllä. Joo. No. Puhutaan levystä kohta lisää. Mutta toi niin vaikutteiden kautta kiinnostaa, vähän johdattelen tässä, niin kiinnostaa kuulla, että milloin sulle tuli fiilis, että sä oot löytänyt trumpetissa niin oman äänen? No tuohan on aika iso kysymys, tai sellainen niin itsetuntokysymys melkein, että itsetuntokysymystä uskaltaa sanoa, että mä olisin jotenkin, koska se on niin tässä musassa periaatteessa semmoinen, niin se on sitä, että periaatteessa pitää olla se oma soundi, että voi niin olla mitään. Tavallaan myös sitten, jos mä sanon, että mä olen löytänyt joskus jonkun, niin tavallaan se tuntuu vähän niin kuin jopa kehuskelulta, että ehkä se on jonkun muun asia kertoa tavallaan siihen, mutta kyllä mä nyt tietysti koen sitä. Niin. Ja tuossa mä sanoin just sitä Soul Captain Band-asiaa, niin tavallaan kun se oli semmoista, että saa semmoisia soittaa sitä soundia sinne saliin sillain, ja sillain, niin kyllä mä silloin ajattelin sitä, että se just tätä, että se laajaa, että mä soitan sitä tilaa ja niille ihmisille. Mutta sitten tavallaan sehän koko ajan, se on niin kuin sanoit tuo itsetuntokysymys, että se ei sehän menee ylös ja alas. Että välillä kun tulee tänne näin, niin saa etiskellä itteensä, ja varsinkin yksinään. Mutta kyllä se semmoinen, että mitä se on se soundi niin yleisemmin, että mitä mä haluan soittaa esimerkiksi, niin kyllähän se kyllä siinä paljon semmoista on sitä just semmoista, että se hakee sitä ihan perusasioita, miten se soi, se trumpetti soi ja se kantaa se ääni. Ja sitten toinen se filosofinen kysymys, mitä kaikki sanoo, niin kuin Milesit ja niin muut, että sun pitää soittaa täällä oma soundi, niin se tarkoittaa sitä omaa tyyliä melkein. Sillä että sulla on joku, että mä olen tää tyyppi. On se, mitä se Miles periaatteessa sanoo. Ja samalla lailla varmaan tuo Vesalan koulukunta myös puhuu siitä samasta soundista, että pitää olla sitä soundia. Niin se on vähän niin kuin sama semmoinen juureva. Mutta sitten taas, että kiva jos joku kuulee mun soitossa semmoista, mutta en mä osaa välttämättä heti sanoa, että meitsi osaa. Se olisi vähän niin kuin se ei ole mun tyylistä välttämättä. Ja onko se vähän sitten sekin, että sitä editään niin koko ajan vähän niin kuin... Niin, totta kai. Että ei ikinä ole valmis niin kuin ihmisenäkään. Totta kai, joo, kyllä. Kyllä mä näkisin sen noin just, että saa, mun mielestä ihmisenä pitäisi saada muuttua koko ajan. Että se on periaatteessa, että meidäthän nähdään, itse näkee ja muut näkee niin tavallaan jonakin tyyppinä, mutta sittenhän me ollaan joka hetki jossakin uudessa eikä voi tukeutua mihinkään vanhoihin. Eilen oli hyvä keikka. Niin tänään pitää ottaa uusiksi ja aloittaa keräilemään kamppeita ja mennä kantaa ne sinne mestoille. Ja totta kai siinä kokemustakin voi olla, mutta samaan aikaan näin se oikeasti menee. Niin. Ja antaa anteeksi itselle asioita. Niin, kyllä. Niin. Hyvä pohdintaa. Kukapa meistä valmis olisi syntyessään? Seppä tai trumpetisti?
Kuunteleeko sä sitä omaa soittoa siinä, kun sä soitat, niin silleen, että sä vähän niinku, että sitä on niinku se ensimmäinen kuuntelija itse? Niin jo. Vai soitatko sä vaan? Vai onko se sama asia? No siinä on varmaan niinku, kyllä mä niinku, mun mielestä tuo on niinku hieno lähtökohta, että kuuntelee sillä just niinku omaa, on se ensimmäinen kuuntelija. Mutta samaan aikaan myös sillä niinku, on niinku tekee sitä asiaa, niinku tavallaan sit sä niinku ylität jotakin semmosia, just sitä niinku ylimääräistä pohdintaa siinä, jos se on niinku vaan, jos tekee vaan sitä. Ja tavallaan siinä kohtaa, kun hirveästi niinku analysoi sitä omaa soittoa, niin sitten se alkaa vähän olla sillä niinku Menetetty. Ja tavallaan sen pitää päästä siihen tekemiseen ja Niin. ylipäätään joo. Tekee vaan. Niin, tekee vaan. Se on ollut meidän niin kuin levyyhtiön ohjenumero aika pitkään. Okei, tekee vaan. Joo. Ja kiitos siitä. Kuuluu Miiralle. Hei, puhutaanko albumista? Puhutaan, joo. Haluatko itse asiassa Jarno alustaa, että miten albumi lähti? Niin, silloin kun mä kysyin sulta, että kiinnostaisiko sulla tähän soololevy, niin oliko sulla jotain biisejä valmiina? No joo, kyllä mulla oli. Joo. Mä olin kyllä ne oli aika pitkälläkin olemassa jo silloin, mutta se oli kyllä mä sitten viimeistelin sitten paljonkin sen jälkeen. Tavallaan se oli semmoinen projekti, ennen ajatus, että minä mä olin ajatellut, että aion tehdä tai haluan tehdä ja etinkin semmoista mahdollisuutta. Okei, eli mä kysyin oikeaan samaan. Oikeaan kohtaan kysyit. Eikö se ajallisesti vielä mennyt silleen, että 2023 joulun välipäivinä te nauhoititte sen Tahmella Siksiin? Joo. Se tuli ulos 24 keväällä tai kesällä. Joka johti siihen, että me perustettiin levyyhtiö julkaisemaan se levy ja muutakin sun tää soololevy nyt ja se tuli silloin 2024 juhannuksena ulos. Niin. Sitten sä tulit hakemaan niitä vinyylejä ja muuta varmaan. No mä tulin sitten hakemaan sun pihasta niitä levyjä ja sit sä kasuaalisti kysyit, että kannattaisiko tehdä levy. Niin mä olin sitten se oli just oikea kysymys mulle, että tavallaan se kuitenkin on tommonen mun mielestä se on koska eihän mulla ollut bändiä. En mä ole sitä bändiä miettinyt vielä siinä vaiheessa, ettei mulla ole sillä ettei se niin pitkällä ollenkaan ollut, ettei niitä ollut soitettu, enkä mä itsekään varmaan osannut niitä soittaa vielä niitä kappaleita, eikä välttämättä kaikki asiat ollut tekeillä, mutta sellainen ajatus oli olemassa ja niitä oli pyöritellyt ja sitten sä kysyit sitä, niin se tavallaan tuo sen deadlinein. Mutta tavallaan nykymaailmassahan on se, että usein tämmöisille pikkubändeille tai muille, niin sun pitää tarjoa valmis. Sä annat levyyhtiölle, että ei ota tästä master. Ja sitten se kuulee, että joo, tässä ei tää ihan ole, että mä ota, ei kiitos. Mutta teillä oli mahtavaa, kun tää luottamus oli taiteen tekemisessä oikeasti tehdään niin, että sulla on joku intentio tehdä joku asia. Ja sit sä teet sen. Eikä sillä että ehkä tästä tulisi hyvä. Koska silloin toisessa päässä, jos sä teet toisinpäin, että sulla pitää olla se valmis, niin sä voit loputtomasti tehdä vaikka 20 projektia ja sitten yksi niistä tarttuu. Mutta sitten jos sulla on intentio, nyt pitäisi tehdä tämmöinen levy, niin sitten sun pitää tehdä siitä valmis. Teatteriesitys tai mikä tahansa. Aivan. Ei sitä ole olemassa ennen sitä ensi-iltaa. Ja jonkun on pitänyt luottaa siihen, siihen että semmoinen voitaisiin tehdä. Eikä sillä tavalla, että ensin katsotaan, että hei, näyttäkää se vähän ensin, että mitä te teette. Sitten näyttäkää sitten se valmis lopputulos. Sitten voidaan mennä puhumaan. Tehdäänkö tämä vai ei? Niin. Eli tavallaan se intentio tehdä joku juttu, niin siinä tulee voimakas se deadline-pyrkimys silloin, niin sun on pakko tehdä se. Sun pitää koota se paketti, sitten sun pitää osata ajatella ne asiat ja sitten sä teet sen jutun. Muuten on kaikki auki maailmassa, koska
no totta kai siinä on monia, kyllähän musiikkia tehdään muutenkin koko ajan, äänitellään koko ajan, siinä olisi varmaan, ettei se nyt sillä niin ainut tapa ole, mutta tavallaan se on mun mielestä niin ihana perusjuttu sillä, että no mun pitäisi tästä yksi taulu tehdä tähän. Niin. Sitten mä teen sen, kun pitää tehdä. Niin. Mites kun sanoit, että sulla ei ollut alkuun tuota bändiäkään olemassa, niin miten toi paketti eli bändi tuohon sitten niinku rakentuu? No tavallaan mä... Käy kolkuttelee Sepon ovelle, kun on naapuri, että hei tämmönen juttu, tulko soittaa. Ketä siihen eka No kyllä tää oli niinku se eka bändi, mitä mä niinku... ajattelit? Joo. Niin, että se, että no eka bändi, mitä mä kysyin ja... Silloin, Se onnistui. Niin. Oliko se niinku sun niinku mielessä semmoset niinku, tavallaan niinku unelman joukkue? No mä hain semmoista porukkaa, joka niinku voisi olla niinku mun niinku myös tukena siinä hommassa, että mä saan olla sillain niinku se niinku trumpetisti, ja sitten niin mä voin niinku sillain niinku, että voidaan tehdä sillain niin, että niillä on niinku, mä tiedän, että sieltä tulee impulssia sitten, ja sitten voi myös niinku olla sillain niinku rauhassa sen oman homman kanssa. Että. Joo. Ja totta kai siinä olisi voinut olla vaikka ketä muitakin, ei se nyt siitä ole, mutta sitten jotenkin tämä niinku tavallaan se tiettyyn tyyliin tietysti hakeutui myös, että minkälaisia kavereita haluaisi, että se olisi niinku, just tehdä, niin puhuttiinkin myös, että jatslevyä ollaan tekemässä sillä että mä oon tehnyt paljon niinku improvisoitu musiikin levyjä sillä että tavallaan siinä on niinku, että siinä on niinku ihan eri, voisi olla eri lähtökohta sillä että miten että nyt ollaan tekemässä niinku jatslevyä, missä on biisejä. Niin, ja niitä on vähän sovitettuja. Niitä sovitettuja, ne on niinku näin tavallaan, että se oli niinku se, mitä me ruvettiin tekemään. Joo. Tavallaan sitten tommonen niinku huippu, niin tuo Sepon soitto, mä en ollut soittanut aiemmin hänen kanssaan ollenkaan. Ai niin just. Et se niinku tavallaan oli semmonen niinku että uskalsin kysyä ja sitten hän oli sillä että todellakin haluaa tehdä että on kiva kun kysytään niinku eri suunnasta kuin yleensä häntä kysytään. Joo. Ja sitten Joonas on vanha kaveri, joka on soittanut mun kanssa sekä tuossa semmoisessa Afrobeat-bändissä ja sitten myös tuossa Solvinista-keittelussa. Kummassakin vähän niin kuin tuuraajana oli, mutta kuitenkin ihan pitkän pätkän soitti niissä ja on tunnettu muutenkin. Ja ei nyt ole viime aikoina soitettu, mutta sitten oli sillä tavalla, että semmoinen niin hänen semmoinen niin vankka, mutta rönsyilevä tyyli niin oli se, mikä kutkutti siellä. Ja Tikkasen Eerolla taas on se basson vahvaa basistia ja semmoista ja semmoista harmonian taju, kaikki tämmöiset tavallaan ja rytmin semmoinen vahva rytmi. Niin, ja hän on myös tietysti tässä Tahmela Siksissä, niin sieltä oltiin soitettu sitten. Että sä ette ollut ennen Tahmela Siksiä soitellut paljon? Ei me paljon, mutta oltiin me soitettu jonkun jotain juttuja ja tunnettu kyllä. On mielenkiintoista. Tämäkin on tavallaan niinku sattuman tuomaa. Niin. Että sattuu aika ja paikka olen sopiva ja sattuu sopivat tyypit siihen Tahmelasiksiin, jotka suostui ja teki sen ja sitä kautta niinku tääkin Way To-levy tuli. Siitä on tullut hauska porukka kyllä siitä. Niin. Tai tullut, tai oli heti alusta asti. Niin. Mullakin oli siinä, että en mä niinku
Tikkasta tuntenut Niin, joo. esimerkiksi ollenkaan. Halutaanko me tuosta säveltämisestä puhua vielä? Mun muistaakseni mäkin kävin siellä studiosessiossa silloin, kun nauhoitettiin levyä. Se oli mun synttäripäivä itse asiassa, mikä oli ihan hauska. Tammi vai Helmikuussa, joo. Niin oliko se siellä vai jälkeenpäin mun mielestä keskusteltiin siitä sävellyksestä ohimenneen joku muutama sana, että sä oot tehnyt ne sopivan ilmaviksi silleen, että jokainen näistä hienoista muusikoista, mitä pääty soittaa, että niillä on myös tilaa vähän tulkita sitä. No siinähän on just säveltämissä ylipäätään niinkö varmasti on se, että kun sitä materiaalia tulee ja sitten voi olla kaikkia ideoita ja laittaa niitä ylös, mutta tavallaan se, että se jäisi se musiikki sitten niinkö mahdollisimman hyvin soitettavaksi, niin onko se sitten jotain orkestrointia vai mitä se sitten on niin nimeltään sitten, mutta kuitenkin se, että saadaan se saisi sen musiikin mahdollisimman niin helposti toteutettavaksi ja sitten kun on tämmöinen niin vapaita soittajia, niin että niille jää niin sopivasti tilaa, että jos niillä on kaikki kirjoitettu, niin sehän niin koko ajan niin kahlitsee tai vie. Mutta samaan aikaan mä huomasin myös sen, että joitakin asioita olisi voinut kirjoittaa myös enemmän, koska tavallaan että on mahdollista, kun on sellaisia soittajia, jotka sen lukee lapulla, niin se vaan lähtee sieltä. Mutta samaan aikaan mä mietin aika paljon sitä, just sillä, että tulisi sellaisia selkeitä juttuja, jotka josta voi tulla semmoinen kun lähdetään keikoillekin, niin on vapaus sitten soittaa ja voidaan improvisoida pitkiä pätkiä, että se ei tekisi sitä kaikkia päätetty etukäteen. Se alkaa elää omaa elämäänsä sitten. Eikö se levy ole sille uudelle, tai voiko ajatella näin, että se levy on tavallaan sille uudelle materiaalille ikään kuin lähtöpiste? No, toivottavasti niin. Se että sitten kun tosiaan päästä keikoille, niin sitten ne lähtee siitä tavallaan siitä lähtöpisteestä eli albumista elämään. Ja tietysti sitten jokainen live on omanlaisensa keikka, että kyllä. Mikä siellä sitten ilmassa vaikuttaa. Niin. No just tuo, se on varmasti se, että nyt on elävästä musiikista kyse ja se on se just mistä puhuin aiemmin, että se improvisaatio on tärkeää. Niin tavallaan se, että mitä se tarkoittaa, että mä soitan joku toinen päivä eri tavalla, niin sitten mihin se voi lähteä siitä, tai onko se kahlittu se johonkin tiettyyn minuuttimäärään se keikka, tai onko siellä tapahtuuko siellä yllättävästi jotain uusia jaksoja, onko ne sitten biisien sisällä tai sooloissa tai niiden biisien väleissä tai toivottavasti alkaa elämään sieltä. Kliseitä, että musiikki on parasta livenä, mutta samaan aikaan niitä itsestäänselvyyksiäkin joskus täytyy ääneen sanoa. Niin, no joo. Ja on tuo levykin tosi livenä, et ei se ole overdubbattu joku yksi synäraita. No niin, se tehtiin joo, kyllä se tuli se ajatus, että totta. Kyllä se on joo kyllä. Kyllä se mun mielestä no kyllä mun mielestä siinä on joku jatsmusassa kuitenkin se juttu, että
että se soitetaan siinä hetkessä. Että mä en oikeastaan olen joskus ollut yllättynytkin, että niitä voi sitä voi jotenkin muuten tehdä, kun ne soolot on kuitenkin soitetaan yhdessä. Niin. Että ei se ole mikään, että joku komppaa ja toinen on sitten siinä framilla. Niin. Yhdessähän sitä tehdään. Niin. Niin, jats on jatkuvaa keskustelua. Niin. Se on ehkä niinku mikä itsekin siinä viehättää. Just keikoilla toi Niin se vuoropuhelu. dynamiikka ja vuoropuhelu ja kaikki. Niin. Niin. Niin, no se on just se vapaus on niin monella tavalla, niin se voi tapahtua niin monella eri tavalla, että milloin sä oot koet olevas vapaa. Tai koska sittenhän tavallaan, jos sulla on sellainen fiilis, että sä oot vapaa ja sulla on sovittu juttu tai joku klassista musiikkia, mutta sehän vaikuttaa tosi vapaalta, miten kun ne osaa sen biisin, Niin. että se vaan menee näin. Ja tai sama juttu popmusassa, että se on se on jossakin kommunikaatiossa joku yleisön kanssa tai sitten toisten soittajien kanssa tai jossain soundissa, että miten se soundi alkaa elää tai että monia vaihtoehtoja siinä on, mutta tietysti tässä tämmöisessä vapaassa jatsissa, tai tää nyt ei välttämättä nyt ole vapaat ollenkaan sitä, mutta jos semmosessa, mitä Tahmela siksi on, niin enemmän, niin siinähän nyt todellakin pitää olla hetkessä, että katsoo, että mitä tapahtuu ja mitä ne kaverit sitten meinaa tänään. Niin. Ja sitten vetää sitä omaa juttua Niin. sen päälle. Siinä on aika lailla kysymykset ehkä, mä luulen siinä. Niin. Tuleeko fiilis, että jotain vielä tuosta albumista haluaa jakaa? Keikka on tulossa. No keikkaa. Nyt on nyt olisi tammikuun toka päivä telakalla. Telakkajats. Ja sitten olisi 28. tammikuuta Juttutukassa. Okei. No niin. Mahtavaa. Kiva. Se on todennäköisesti Helsingin reissu sit silloin.